Ja tervetuloa taas tänne Jomosiden pelailujen pariin. Meillä on vissiinkin oikea tehtävä tässä. Joo, kyllä. Puuta pitäis kerää törkeät määrät, joten missäs me on täällä kultakaivos? Ei. Täällä on kultakaivosta. Okei. No, ei se mitään, kerätään lisää puuta. Something. Yes. See that ykköskruu. Chieftain, we're under attack. Kuka meidän kipuun? You were right, these green-skinned brutes have no respect for life. Slay them in Ilun's name. Hävytöt on tommoinen. Ready to work. Are strange. Perhaps they are the dread spirits that you've all been so afraid of. Sitä mä oon miettinyt kans. Mehän katsottiin tästä viimeksi, mutta se alkuinen. Sieltä katsotaan jotain tuttu juttu. And far too savage. Noin. Tuolla tuskin on mitään, koska se on suljettu. Se vispi siitä eka ja... Mitäs sitten? Meillä ei tätä kultaa hirveesti oo kyllä tässä nyt. No tuollakin on vielä. Mites tää nyt sit menikään tää tehtävä? Mä en muista, mutta... Laitetaan ykkösgruppia, hyvä kattoo mitä täällä on. Sori, että tää naksu oli paljon. Turned on flying beasts. They won't last long after our wolf riders have ensnared them. Saatiin ne siitä hoidettua ja tässä täällä sitten oli vastassa. Ei muista yhtään. Täällä oli näitä lisää. Näitä on tuo paikka. Joo, kyllä nyt on muista. Tää on ihan hauska tehtävä. Huutavaa pitää kerran johon tuon juttu. Vähän se menis. Ah, greetings, good orc. Strange to see one of you in these parts. Lumber, little goblin. Well, there's this tribe of bear men called Furballs in this region that's been giving us trouble. If you kill the chieftain, we'll sell our goods to you at cost. We might even let you borrow a few shredders. Se olisi kova juttu, jos shredderit on kyllä hyvät. Avut tässä. I search the bridge. Näitä tästä, mitä tässä on näkyvillä, niin saadaan nyt vähän näkyvyyttä pois samalla ja otetaan täältä sinut. Saat tehdä. Jaa, nyt sä voit tehdä Great Hallia, mutta meillä ei oo rahaa. Thank you.
lähtekää sinne rauhaan. En mä tehty mitään. Rakennus, mitä me tuhottais, niin saatais rahnaa. Ei tossa alhaallahan oli muuten. Muistaakseni joku laidoten mesta tässä jossain. With an abundance of lumber. If we find any more, then we'll hack them apart as well. Yeah. And survive. Meni paljon unitteja tossa näköjään hukkaan, mutta ei voi minkään. Mitäs ihmiselle kuuluu pitkästä aikaa tässä? Mutta kesälomat loppuun ja koulut alkanut ja tollasta, niin olisi kivaa.
52. What do you want? I can do this. Noin. Mitä on vielä tuo kultaakin? Nyt voidaan ottaa täältä. Yksi kruntti. Our town is under attack! Taas on nyt lentäviä. Joo, näitä tulee joka suunnasta. Aika järkyttävää. Mitäs me tarvitaan? Noita me tarvitaan. Noita. Noita. No kiva kryttäily. Mitäs sit tarvitaan? Lisää joukkoja. Tämä gruntti tuohon kerään. Gruntti peoni. Kerään vaan puuta lisää. Ready to ride. Joo. Jos noin saadaan kanssa tehty, niin hyvä on, mutta ei nyt ihan oikein sen karhuin tehty. Research complete. Onks täältä vielä jotain? Toi ja sit toi. Sen jälkeen sit kun ne on tullut, niin sit voitais tehdä torne ja tänne. Ready to work. Tuohon yksi ja... Saisinko mä tuohon yksi? Work, work. Research complete.
No, ei se mitään. What you want? Be happy to. My life for the Lord. Work complete. What do you want? We need more gold. Ready to work. Happy to. Tuo on vielä, jos niitä lentäjiä tulee, saada ne hengiltä siitä. Ready to work. Complete what you want. Eiköhän tää sit ala ole aika safe jo. Luulis ainakin. Tää kun tehdään tämmönen rivistä, niin aletaan aika hyvissä malleissa. Sit kun sä saat sinne voisi tehdä burrovin melkeinpää. Joo, näin se menee. Sä kauan tästä. Päällä, eli saat korjata tonkin. Ei sitä ku toi. Idiotti. Work complete. Work complete. We need more gold. Yeah.
Unless you want me gone. Complete. What do you want? So we're still gonna head to noin, niin sitten varmaan ollaan aika hyvässä kädessä. Joo, sepä se. Hyvät. Welcome to the storm, earth and fire. Heed my call. Happy to. Tässä nyt oikein muut on tarjolla. Joo, saatiin ne hoidettua. Hyvä. Hyvä. Tässä nyt tehdään. I can wait no longer. Vaikka siihen satuu. Shredder will cut through those trees in no time. I'll consider it. Can I help you? Thank you.
se näyttää pressa täältä sitten. I'll consider it. Whatever you say. I'll consider it. Whatever you say. Hit our quota. Our lumber stores are almost full. Something to do. Attack!
No vaan. The harvesting is complete. Good. Then we'll start constructing the settlement immediately. No. Se meni ihan hyvin. Mitäkin tähän varmaan. Katsotaas tämä vielä. Scenarios to be destroyed before he launched the invasion of Kalimdor. I would relish the chance to face him again in combat, but he is crafty and rarely appears in the open. Fateful as it sounds, your pet orcs have recently despoiled these forest lands and incurred his wrath. Lord Archimonde and I believe that the orcs are capable of killing Scenarios for us. Scenarios. If memory serves, his powers were quite formidable. Yes, but so are yours. The blood pact that you made with the orcs long ago still binds them to you. You need only recharge their energies. Just what are you suggesting, Dreadlord? Spill your burning blood into this pool. Its corruption will lure the orcs to it. And once they've tasted your blood again, they will be unstoppable. Plan. Who dares defile this ancient land? Who dares the wrath of Scenarios and the Night Elves? The forest is coming alive! We're under attack! Let battle be joined! And night! Our town is under attack! Save it! Tuohon. Kyllä. Ja sanotaan kiitos tästä jaksosta. Kiitos kun katsoitte. Ja palataan ensi kerralla jälleen Warcraftin pari. Se on Mordonkin.